kaverit tänään ehdotteli koulussa, että mä kuvaisin tämmöisen vähän erilaisen kepparivideon, joten te tänään pääsette mukaan katsomaan tämän päivän liikuttelua yhdelle hevoselle. Hevoseksi meille on valikoitunut Nikita ja nyt ihan ekana tulee semmoinen pieni haaste. Nyt on Nikita tosiaankin tähän haettu. Ja sen haasteen idea siis on se, että mä koitan varustaa Nikitan silmät kiinni. Ja koitan laittaa tän johonkin ehkä kuvaamaan. Nikitan tämän päivän liikutus hoidetaan sillä tavalla, että ensin me käydään hyppäämässä ja sitten sen jälkeen mä ajattelin käydä sen kanssa talutusmaastossa. Mutta ensin ideana olisi käydä hyppäämässä pari maastoistettä. Okei, mä joudun nyt kuvaamaan tän tälleen, mutta mä aloitan nyt varustaa ja laitan tosiaan silmät kiinni ja koitan aloittaa tän varustamisen. Tästä tulee varmaan yhdellä kädellä vähän haastavaa, mutta okei, nyt aloitetaan. Okei, tässä on korvat. Tässä, tuo pois. Tuossa on turpa, missä se on se? Tässä. Tohon. Okei. Meneekö tää kiinni? Eiku, onks tää sitten reikä? Ei oo. Tuohon. Onks nää ne? On, tossa on turpa. Nää on nää, joo. Vähän pitää vielä tohon. Noniin, sitten missä on se? Tässä, täällä, tämä, tuosta, noin, meneekö se tosta? Apu, missä reikä on? Ei jumalauta, tää on vaikeeta. Noin. Sitten tuonne pitäisi vielä saada se. Menis nyt. Noniin. Sitten vielä ohjat kiinni. Tuossa on toinen ohja. Tässä on toinen ohja, joten koitetaan laittaa tää toinen ohja tuohon. Ja toinen ohja menee. Tää on tää. Noin. Okei, ready. Okei, mä laitan Nikitalle nyt vaan suitset. Koska toi suitsien laitto oli jo ihan tarpeeksi vaikea. Mä ajattelin, että mä olisin laittanut rintaremmin vielä tälle. Mutta ei. Tää suitsien laitto oli ihan tarpeeksi vaikeita. Ja nyt kun katsoo, niin siis nää on vähän edessä. Mä laitan näitä vähän paremmin kohta. Mutta tässä on lopputulos, kun mä varustin mun kepparin silmät kiinni. Ja nyt mä vähän korjailen näitä paremmin, niin mä kuvaan sit seuraavan kerran. Okidoki, we are ready. Eli siirsin siis tätä vähän eteenpäin ja tätä alemmas, mutta joo, nyt ollaan ready ja lähdetään pihalle. Okay, here we are ulkona ja aloitetaan ihan kävelemällä. Eli kävelen tässä tätä, kun tuossa on tuo ruohokenttä, millä mä enemmän aina hyppään kuin ei ole lunta, niin nyt mä menen tässä kovemmalla kentällä. Eli en tuossa pehmeällä, vaan menen tässä. Niin ihan kävelen ja otan ravia tässä. Ja ennen kuin joku kysyy, että miksi mä en mene tuossa pehmeämmällä, niin siis tohon ei nyt voi mennä, koska se on niin liejussa, että mun kengät menis pilalle. Joten me mennään nyt tässä ja sen jälkeen mennään sinne maastareille. Ravia ja käyntiä nyt on otettu. Sitten mennään maastareille ja maastareiden jälkeen maasta käsitellään tässä pihassa. Eli testataan varmaan kaikkia, niin kun, että miten kuuntelen niin kun pysähdyksiä ja ravia ja laukkaa ja tämmöstä. Et ihan perusjuttua. Ja tässä on nyt näitä esteitä, ne menee tonne kauas asti. Niin mä aloitan vaan hyppäämään. Varmaan jossain vaiheessa menen laittaa mun puhelimen tonne kuvaamaan. Mutta nyt saatte eka tämmöstä povo-materiaalia. Hyvä. Oi, hyvä. Hyvä tyttö. Ui.
Toi on vaikea hyppää aina. Siis, okei. Nikita käännytään. Niin, tää on aina ihan sikavaikea hyppy. Kun sun pitää niinkun, sä tuut tosta, sä hyppäät tohon asti. Toi on ihan sikavaikea, mutta nyt me jatketaan. Tultiin äsken toi 3 sarja, mikä tossa on. Ja nyt tulee vielä toi isompi tukki. Tässä vaiheessa käydään viemässä puhelin kuvaamaan, että saatte muutakin kuin tätä povomateriaalia. Niin mä käyn viemässä puhelimen kuvaamaan tonne päälle. Nyt on tosiaankin käyty hyppäämässä vähän maastareita, joten nytten olisi ideana seuraavaksi sitä maastokäsittelyä. Ja joo, katsotaan mitä me keksitään. Tämä maastokäsittely tapahtuu nyt Switchilta, vaikka yleensä maastokäsittely tehdään riimulla, niin tämä maastokäsittely on nyt Switchilla ja kissoja. Ekana me voitais lähteä Nikitan kanssa ihan vaan kävelemään ja ottamaan pysähdyksiä. Ja joo, te näyttelet niin kuin mun näkökulmasta tän. Hyvä! Tervi! Hyvä! Mä nyt juoksitan tätä ympyrällä tässä. Eka ravissa ja kohta varmaan myöskin laukassa. Eli jostain ihan liinassa. Hassu. Hyvä. Sitten me kävellään vielä vähän tässä. Ei tää olla menemättä noihin lälleihin, mutta koitetaan mennä tässä silleen, että ne ketä sais syötyä halutessaan vielä näitä viimeisiä ruohoja. Noin. Tuolla mä äsken Nikita mentiin. Niin, Irta hypytä sua en kyllä nyt. On sen raskas aina hypyttää, että tää vielä vähän ravia. Hei, nyt. Tää lähtee aina vähän mielellään pukittaa noissa laukannostoissa, mutta nyt otetaan ihan 1 laukannosto vielä ja sitten loppuravit. Hyvä. Ravi. Mä ravaan tämän vierellä nyt tässä vielä varmaan kierroksen ja me siirrytään sitten käyntiin. Nikitan puolesta kiitokset videon katsojille ja jos tähän videoon tulee kommentit päälle, niin kertokaa kommenteissa minkälaista videoa haluaisitte. Ja nämä kepparivideot on tosiaan tosi kivoja mun mielestä tehdä, että näitä voin tehdä kyllä enemmänkin ja koitais Nikita nyt pysyä vielä aloillas. Mutta nyt lähden viemään Niksua sisälle ja tää video on nyt pikkuhiljaa tässä. Moikka!